Sly! Don on tulossa siihen suuntaan! Hienoa. Haluatko, että nuskin häntä? Täydellistä! Me tarvitaan todisteita siitä, että hän on paskaepidemian takana. Raskausvalokuvilla poliisit voivat syyttää häntä ja pistää tälle... Odota, tuolta hän tulee. Järkyttävää! Ota kuva vielä kun ehdit! Tämä on täydellistä! Erinomaista! Vielä pari, niin poliisit pidättävät hänet! Seuraa häntä! Hän saattaa saastuttaa muuallakin! Kuvittele! Hän tukki vesipyörän kuolettavalla paskalla! Julmaa! Seuraa häntä! Meidän on paras dokumentoida kaikki tämä saastuttaminen! Niin se olen minä, käskessä uusi pää suuri. Sly! Sly! Hän näyttää käyvän tärkeää puhelua! Kuuntele, kerta! Sen pidetään oli hyvä idea. Se levittää luun nopeasti eikä kukaan epäile yhtään mitään. Mutta silti, riittävätkö nämä toimet takaamaan pornoesitykseni? Perkele! Kun ihmiset tulevat, minä haluan varmistaa, että he tulevat. Halusivat tai eivät. Tavalla tai toisella kaikista tulee pornofaneja. Hei, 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 hei.